venytyksenä Shindon keuhko- ja paksusuorimeridiaanien venytys. Ja tärkeintähän on tosiaan muistaa hengittää. Eli siinä missä muissa lajeissa pidetään korsetti kireinen, Shindossa me päästetään vatsa rennoksi. Ja otetaan lantiolevyinen haara-asento. Syvä hengitys alavatsaan asti ja kuuluva ulospuhallus. Katsotaan, että meillä on paino tasan molemmilla jaloilla. Polvissa on pieni jousto. Ja takamus vähän kuin oltaisiin nousemassa korkealle jakkaralle. Selän takana otetaan etusormella ja peukalolla sormikoukkua. Ja asettutaan siihen. Valmiiksi venytysasento. Hengitellään, otetaan pari puhallusta alle. Kerrotaan keholle, että ollaan lähdössä venytykseen. Ja sopivalla sisähengityksellä voidaan vähän avata rintakehää. Ja ulospuhalluksella painovoima vie venytykseen hitaasti. Ja täällä venytyksessä me voidaan viipyä vaikka 6 hengityksen verran. Tai sen verran, kuin itsestä hyvältä tuntuu. Jos tuntuu kireyksiä, esimerkiksi täällä pohkeissa tai takareisissä, niin niitä voi kevyesti sieltä sormen päällä rapsutella. Myös jalkapöytiä voi rapsutella. Ja kun on saanut kireyksiä rapsuteltua, niin palataan takaisin venytysasentoon. Hengitetään muutaman kerran, päästään niska ihan rennoksi. Kuulostellaan sitä kehoa. Ja sopivalla sisähengityksellä rullataan itsemme sieltä rauhallisesti ylös. Otetaan kunnon hengitys ja ulospuhallus ja vähän ravistellaan hartia. Ja jäädään kuuntelemaan sitä omaa kehoa.